Tänään vuorossa on savukala salsa. Jotain semmoista. Huomatta, mä oon tykästynyt savukalaan kauheasti. Veikkaan tästä tää ei niin hirveän hienosti. Tai siis on hienosti fileotu varmaan, mutta on jäänyt vielä vähän evää ja muuta. Ja toinen koira tykkää näistä hullupuurosta. Täällä on vuotoja. Otetaan pois, niin vähän kivempi syödä. Kädellä yleensä tuntee, että onko vielä. Suola, kun tää on tämmönen tosi paksu liikkeen, niin tätä saa laittaa puolella suolaa. Tässä alkaa väsymään. Otettiin semmonen mikä muurika vai jonkun savustusta, mutta siinä mukana tuli tämmöstä. Niin. Jonkun verran pulua sinne. Sitten tää kannattaa kastella, se muuten lähtee palamaan. Vaan ihan kylmästä vaan laittaa sinne vettä. Tää kostuttaa. Se lähtee kyllä savuamaan siitä. Vaikka se olisi ihan tälleen märkä, sitten se kuivaa. Noin. Ja sitten nyt kahvintaa saa joku sen värin, niin tänne saa vähän sokeria joukkoon. Sokeri palaa parempi, nyt tulee meloissa, mutta se menee näillä. Ja nää vaan lyödään pönttöön ja pari minsaa, niin homma on valmis. Helppo valmistaa. Tuodaan nämä molemmat sokeroitu puru kala. Lyödään tänne sisään. Pannaan luukku kiinni. Virta päälle. Ja sitten parikymmentä minuuttia. Se on siinä. Sillä välin kun kala on savuttumassa, niin me tehdään salsa. Voin inhoa täältä sisällä nimitystä silsa. Välttämättä on aika paha. Mä dikkaan näistä, jos shalottisikuleita pitää valita, niin nämä banaaniversiot on paljon parempia, näitä on kivempi käsitellä. Tää on kyllä vähän pehmeä. Tossakin on pehmeä. Näitä kannattaa kaupasta puristella ne. Sekä nuo valkosipulit, kumpia nyt sitten käyttää kokonaisia, tai noita isokyntisiä, tai
verisiä, niin nyt kannattaa aina vähän tsiikaa, että millaista se on. Puristelemalla aika usein selviää. Lähdetään tylsää preparointia. Menee rikki ne siellä sisällä ne jutut, niin sit on helppo puristaa ne mehut pihalle. Tästä tulee tämmönen vähän kevyt versio, kun ei topata chiliä. Joo. Sitten mun ihan suosikki yrtti on korianteri. Tää on maailman ikävä paikka. Tässä on vaan pakko nyttää näin. Sitten lähtee, eli nuo maut lähtee tuolta paremmin liikkeelle, josta vähän panee pieniksi. Ei nyt mitään jälkeläismäistä. Jonkin. Saat aseen. Tästä voi taas osa säästää koristeeksi. Kun normaalisti on sellaisia ihan kivikovia, kun niitä vähän painelee, niin sitten se mehut lähtee sieltä helpommin liikkeelle. Toinen vaihtoehto on ottaa haarukka ja tökkiä. Parikymmentä minuuttia takana. Savu. Totta kai mä sain sen silmille. Urpo. Aika hyvä. Mikä hetken ollut. On työkaluja tutkimiseen. Ehkä se voi hetken vielä olla. Mutta se rupeaa näyttää kyllä aika hyvältä. Eli yksinkertaisuudessaan annos kestää valmistaa, en tiedä, onko puoli tuntia. Ja tää on sitten ihan todella tukusta tavaraa, mutta täyteen tulee ja nopeasti. Ja kala on ehkä jopa liian kypsä. Koristeeksi korianteriin. Ja kun on noipattu kala, niin vähän sormisuolaa päälle.
Siinä annot valmis.